No niin, mukavaa iltaa. Iltaa oikein mukavaa sellaista. Ja olihan ottelu. Kyllä se Kaapo Kakko vaan on. Se on vaan huikea. Huikea, se on vireessä nyt. Se on ihan liekeissä. Ihan liekeissä. Vaikka USA-pelissä ei tullut mitään, mutta nyt pisti yksi. 1+1. Yksi maali ja yksi syöttö. Jee. Nyt se on liekeissä. Melkein seitsemän pistettä. Ai. 6. Ajatellakaan jo. Joo. Tässä sitten mun on tässä testissä vielä tämmönenkin juttu täällä. Kattokaa. Mikäs tää tämmönen on? Laitas vähän lisävaloa, niin nähdään vähän paremmin. Lisävalolla. GoPro Hero 5 laturi. Tää on se eBay-laturi. Se lukee From GoPro Hero Battery Charger. Input 5 volttia, 2,1 amperia. Out 4,4, 700 milliampeeria akkua 3 kertaa. IP:sä tilattu. Ja siinä on nyt testissä yksi akku latautuu siinä. Siinä ladataan akkua. Tämä on GoPro Hero Battery Charger. Jee. Joo, se on siinä lataamassa se. Tästä hipsitään nyt nukkumaan ihan just ja kohta maamelaulu pärähtää taas menemään. Tällaista. Joo. Luikauksella terveiset Kaapo Kakolle. Sitten Aino. Mikä? Sitten oli tuota, joku terveiset oli. Aino. Panniselle, lentokoneeseen, palautusterveiset runsaasti. No ei nyt noita tiedä, voiko noita sanoa sitten. En mä usko, että mä noita sano sitten mitään, semmosia mitään kaasumaisia. No mä en nyt puutu tohon loppuun sitten. Lopputerveisiin en rupea puuttumaan. Näin. Mutta joo, siinä oli nyt terveiset osio oli siinä ja kaikkia ei voi sanoa ääneen. Kun siitä tulee sanomista, että miksi mä tommosta sanon, kun mä oon sanonut joskus terveisiä semmosillekin, mitä ei olisi pitänyt koskaan sanoa terveisiä. Näin. Mä oon sanonut joskus vahingossa ne terveiset Kallun Pirvallekin. Ja sit kun se on, käännetään toisinpäin, niin se tulee sitten se tietty sana, kun se on mun on sanoksia, eli sanan muunnoksia, niin sit kun tietyt sanat käännetään toisinpäin, niin se on se tietty sana toisinpäin, jos ymmärrätte, mitä tarkoitan. Niin sen takia ei vitti ihan mitä sattuu sanoa sitten. Ja kun ei meikäläisen kanava ei ole hirveästi mikään terveysosio, että ollut koskaan ollutkaan, että mä lähettäisin niin uskomattomasti terveisiä. Mut joo, ei tässä mitään sen ihmeempää. Mitä onks te? Mitä hittoa? Mille kanavalle toi nyt luikahti? Mä ihmettelin, että mille kanavalle toi nyt luikahti. No niin, se luikahti kakkoselle. Kun mä ihmettelin, että mitä tuolle tulee, niin tulee jotain euroviisuja. Ja mä kuulin, pikkulin nyt vähän laulu tosta euroviisusta ja Suomella meni ihan lapaseen euroviisut. Menikö Suomella lapaseen euroviisut? Tais mennä lapaseen. Ei voi mitään. Kun ei osata sitä euroviisukapparetta hankkia, niin ei osata sitä hankkia. Nyt tulee Suomen maamme laulu. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää yötä kaikille ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Meikä lähtee nukkumaan ja 7:00 herään 7:00 näihin kuviin ja tunnelmiin. Nyt on maamme laulun aika.